Morjesta kaikille. Tässä tuo herra vetymies. Toinen. Edelleen. Ei oo nyt edelleen tällä kanavalla. Minkä päätin, että mä en näe pelivideot koskaan. En koskaan. Mutta mä olen normin vlogeja pitkästä aikaa. Mä en oo sulle päättää, että mä näet videot, pelivideo vai näet vlogeja. Tehän voitte kyllä päättää, mitä haluatte vlogeja vain näitä pelivideot. Saatte itse päättää. Että mä teen varmaan viimeisen kerran noita pelivideoita. Viikonloppuna tulee. Johonko vaikka aamulla tulee. Joo. Oho. Ei luntakin tuohon kuin enää päällä. Täällä on lunta kuulema tullu. Jos eikä tullu mua edellistä videota. Joo. Lunta. Katselin äsken Mr. Joonan videoita äsken tubessa. Että 50 niille videoilla ja niillä 22 videoillakin. Joo. Niillä 22 tuli sellainen video, että popparit oli palanneet. Ja ihme juttu. Jotakin. En oo koska maistumassa oli sinne poppareita. Poppari on kuulemma palanneet niissä kahdella. Sitten on 10 minuutin video nyt tällä kertaa. Korne on tossa kääntämässä pihalla. Hoistaja pissaa siinä. Tuo ei ole hauska juttu. Kasaava. Käypis ei pissaa. Tää ei ole kyllä hauska juttu pissaaminen. Täällä on tällainen flexi. Ihan mahtava flexi. Mikä tää nauha on. Tällainen flexi. Ihan se on hyvä ja toinen meni rikki ton kankaan takia. Toinen kangas meni rikki tästä nauhasta. Lyön kangasta pelkkä. Jouduttiin käyttämään eri hihnaa kuulema. Oi saakeli. Oho. Tää on se kuoppa kuulemma tullut. Tää on se kuka joutu kumainkin ratkusta. Jaha. Tiedätkö kokeilta pissäile? Pissaa jo Pepsi. Blokkaus tulee tällä kertaa. Vai voi tehdä itse vaikka vlogeja tai kummatkin. Tehän voi tehdä silloinkin. Blokkaustaa välillä. Aina pelivideot tulee. Ja itse voitte päättää. Täällä kun mä sataa jo lunta tiplan. Voitte vain nähdä, kun mihutoitte nyttenkään. Tossa jos näette, jos se tulee. Tuolla se tuli kuvalan kamerassa. Flexi on hyvä tuote. Tämä on Flex-tuote. Ostakaa ihmisellä Flexi. Tää on parempi, jos nämä. Tää on hyvä. Paljon tuotteesta hyvin painaa. Ja plus jos voit painata lukitusnappiakin ja teillä on pasken hihna. Ostakaa ihmisen Flexi tästä, kyllä löytyy vaikka joskin kirputareilta. Flexi. Joku on laittanut pahvi-imuli siihen. Joku oli pahvina vaan. Toivotan siitä löytyisi imuri, mutta
Mitä mä niille tein? En mitään. Varmaan tuolla Jonneja. Katsotaanpa tuolla. Löydät ja kunnolla lunta. Saa lunta. Eikin nuo sanonut ollut Jonnea yhtään. Jonnes varmaan saapui 2017 tai 2006. En mä tarkalleen muista. 2000 oli. Ei ollut Jonnea, vaan Yhtipeska. Sun pitää saada sitä verinäjuomaa. Kun on rahaa. Tai vanha ei osaa yhtään mitään verinäjuomaa. Yhtään. Ihan paljon mä sanon, että verinäjuomaa. Joskus kun mä otin hampurilaisen joskus Hesburgerista. Ja sitten kun mä syönyt sen mitä sanottais se hampurilaisen sitten. Silloin minä ostin 2 ES, mutta kassat ei antanut. Vähän huono juttu. Mä sanoin sano ikäni, mä sanoin 15. Onko tää papereita? Ai helvetti. Mitä kukaan ihmeessä käytti paperit? Huono juttu. Pitäis mennä vääntämään lasit ihan, että se kirittäisi yhtäkkiä. Joo. Ja kauheasti lunta on tullut kauheasti. Nyt nähdään lunta. Tulkaa ihmisiä Rovaniemellä. Täällä ainakin, mä en tiedä mihin asti nämä lumet on. Jonnen paita siellä. Ei kuvata se nyt enkä. Kuvata tällä kertaa. Kenen paita on Jonnen paita siellä. Antakaa. Joo. Jotta eteenpäin pitempää. Ollaan hetken aikaa kun ei se mun paremmin osaa vielä. Mennäänpäs ihan tänne. Ehkä kummempaa. Jonne siellä taas. Kun mä en saa Jonnia kaveriksi, koska mulla on pari Jonnia kaverina. Edelleen. Pepsi, oi jumala. Täällä on tälleen kun näissä leluja. Kistän. Heitä roskeen. Noin vaan. Noin heitä. Voi tulla valituksia, voi tulla yhtäkkiä. On jo mennyt nää äkkiä nämä pilalle nää. Näköjään. Tää on hyvin pilalle, kun vähän syö kukaan tänne. Pepsi. Voi jumalauta. Laitatko tuolla pullaa? Voidaan mikä kilupessi. Itse ei oo lunta. Eikä siis semmoista lunta. Onko sitä putelia ees? Siitä sä saisi yhden tikkari. Muumitikkari. Ja Pepsi, älä syö sitä jumalauta lunta perkele. Mä kieltäin Pepsi on nappaamasta. Pepsi, et syö. Et syö. Et syö. Et syö yhtään. No hyvä. Käy läpi syö tämä lenki mikkönen. Asuvauni tossakin jölle, että älä yritä syö yhtä mitään. Voit
Ihan sama paskankin sieltä. Joo. Täällä on kaivaus jos menossa. Mutta ei ole nyt tää paikalla. Tämä on alhaalla juttu tosta, mutta... Olet mennyt jo 10 minuuttia video nyt. Että... Vlogissa tähän. Tästä. Oho. Se kattoo äkkiä pikaisesti. Tuollakin äkkiä tippui kuin oravan kätky. Se ei oo jyrtty yhteen, mutta... Tää ei mene tunnelmiin.